Joo, se oli sunnuntaipäivä tänään. Tein tuossa Hasselbackan perunoita. Onnistuikin ihan hyvin tällä kertaa. En unohtanut niitä tuonne uuniin liian pitkäksi aikaa. Ne just sopivasti tuosta päältä ruskistui ja sit siinä on noita porkkanoita. Vieläköhän siihen lautaselle mahtuisi. Hyviä Sivan roskikseen heittämiä perunoita. Kyllä niin paljon menee kaikkea hukkaan, mutta kyllä täällä hyödynnetään näitä herkkuja. Vieläköhän tuon pellin laittaisi tuonne uuniin. Joo, ei se jälkilämpö niin pitkään siellä pysy, että ne ehtis palaa. Pistetään se jälkilämpöön. Pistetään tuonne aika alas, ettei vampaa se käy. Sitten siihen tarvii kaiken näköistä maustetta tietenkin. Laittaisi tuo alusta tuohon noin. Sitten tarvitaan veitsi ja haarukka. Sitten mennään tuonne hakemaan vähän mausteita. Mausteita. Ai ai, kun paperit täällä pyörii. Toi on hyvää. Riittääköhän toi? Otetaan tuolta varoiksi toinenkin tuupi, jos ei riitä. Sitten ketsuppia. Laittaisikohan tänään on, ei kun lauantaihan tänään, laittaisiko oikein öky? Pistetään vähän tätäkin. Se on niin hyvää tää kurkkupikkelsi. Sipuliikin tonne uuniin olisi voinut laittaa. Nyt oli noita porkkanoita. Ei tuhlata kaikkea. Toisaa nyt luvan riittää tällä kertaa. Sitten laitetaan näitä muita mausteita. Kamera hollille siihen. Noin. Sinne laitettiin sitten näitä pikkelsiä, voileipä pikkelsiä. Tää on yllättävän hyvää. Siis tämähän on helppo tehdä. Kuoritaan perunat ja tehdään niihin noita viiltoja ja laitetaan suolaa. Sitten siihen laitetaan rasvaa, joko sulatettua voita. Mulla nyt oli tuommoista heti valmis juoksevaa voimössöä, mikä tulee suoraan purkista. Ja sitten siihen laitetaan vielä korppujauhoja päälle ja uuniin semmonen reilu tunti. 225 astetta mulla nyt oli lämpöä. Se on sitten valmis reilun tunnin kuluttua. Siinä ehti justiin käydä saunassa ja sitten vähän pistää vielä ketsuppiakin. Noin. Ateria kokonaisuus on valmis. Tällä pärjää. Mennään tuonne elokuvastudion puolelle naatiskelemaan. Siellä alkoikin toi Top Gear justiin. Top Gear alkoi. Mulla on pyykit pesemässä tuolla. Kaksi koneellista pyykkiä. Toivottavasti ei nyt vaan tipu tässä mitään. Tämmöstä on näiden kämppiä välillä, kun kulkee. Vielä ei ole kaikki keittiöt oikein kondiksessa, että kokkaaminen nyt tapahtuu aika pitkälle täällä yläkeittiössä. Sitten täytyy vähän availla ovea. Toivottavasti ei ole mainostauko siellä Top Gearissa. Se oli yksi kerta, toi jenkkiläinen Top Gear ei ole niin hauska. Se oli se kerran, kun siellä oli joku
vanhuksille suunniteltiin jotain autoja, niin se oli silloin hauska, kun siinä oikeasti meinasi yksi vanhus, niin saada sydänkohtauksen. Nytpä sitten syömään vaan herkkujen herkkua. Katsoa Top Gearia. Täällä keittiössä on nyt tämmönen vaihe, että täällä pistäisi vähän valoa. Täällä on nämä saumaushommelit menossa. Vielä ei paljasteta tuo paperinalta, mitä sieltä löytyy, mutta tämmösiä kaikkia voimavärejä täällä. Tehostekeinoja käytetään. Laatutus on aika hyvin edistynyt, että saumausta tässä odotellaan. Stay off the streets because Rutledge is taking control of the show. That is a big... Okay, you guys. Well, this has just been wonderful. I'm just gonna get my scooter and be on my way. So, thank you guys. I hope you have a great night. Wow. Get a room. I did such a good job setting the mood for this guy. He was too busy getting busy to give me a tip. So I still only had $20. Täällä onkin mielenkiintoinen jakso. Nää ajelee San Franciscon kadulla ja ne tarjoaa semmosia palveluita. Niillä on sähköskootterit tuolla. Kun joku viihteellä oleva asiakas haluaa tota autonsa siirrettävä ja se ei ole ajokunnossa enää, niin nämä pyörii tuolla Los Angelesin kaupungissa semmoisilla sähkömopolla ja sitten ne siirtää sen auton, tuossa mennään mopolla, niin perusteellisesti. Siellähän on hirveitä mäkiä tuolla San Franciscossa. Tuollakin oli vähän ongelmia päästä mäki ylös sillä sähkömopolla. Pitäisi olla vissiin joku kellyn iso kontrolleri ja isompi moottori. Nämä vaikuttaa joltain 1,5-kilowattiselta moottorilta sähkömopolta noin. Mielenkiintoinen homma. Noihan tienaa aivan älyttömästi tippirahaa. Tuolla ei pitkään sähkömopoilijalla kestäisi aikaa kerätä rahat uusiin akkuihin. Paljon paremminhan tuolla tienaa kuin pullojen keräämisellä Tampereella.